No niin, moikka kaikille. Tällä videolla haluan puhua non-dualismista. Non-dualismi on tosi semmoinen tärkeä ja semmoinen ikään kuin, mm, tosi syvällinen oppi todellisuudesta, todellisuuden luonteesta ja vähän niin kuin siitä mä sanoisin, että miten asiat on. Ja non-dualismi on muuttanut mun elämän tosi monella tavalla. Mä pyrin puhumaan tästä teemasta vastuullisesti, niin kuin välttäen semmoista bypassing-puhetta ja tämmöistä, mutta samaan aikaan kuitenkin niin kuin kertoen siitä, että miten se on näyttäytynyt. Ja mä huomaan heti, kun mä alan puhumaan tälleen, että miten se on muuttanut minun elämääni, niin mä huomaan tulevani semmoisen dilemman äärelle, koska non-dualismi on semmoinen asia, mitä me ei voida niin kuin käsitteellistää, me ei voida, tai mä en niin kuin haluaisi tehdä itsestäni numeroa. Mä huomaan, että mä vähän niin kuin, että mä haluan niin kuin puhua siitä sen oman kokemukseni kautta, mutta mä en halua tehdä siitä numeroa, että minä olisin nyt siitä non-dualismista jotain saanut, koska se non-dualismi tarkoittaa sitä, että koko todellisuus, kaikki on niin kuin yhtä jakamatonta tietoisuutta ja ykseyttä. Ja se non-dualismi on semmoinen asia, mikä on se meidän ajattelevan, rationaalisen, kyseenalaistavan, pohdiskelevan mielen ikään kuin tuolla puolen. Se kuulostaa dramaattisemmalta kuin mitä se on. Non-dualismi on kaiken perusta. Siitä puhuu kaikki todelliset viisausperinteet. Vedanta, vai onkohan Advaita Vedanta, tämä hindulaisuuden niin kuin ydin, jos näin voisi sanoa. Buddhalaisuus puhuu non-dualismista. Suufilaisuus on non-dualistinen opetus. Näitä piirteitä löytyy kristillisestä mystiikasta, Zen-perinteestä. Zen toki kuuluu buddhalaisuuteen niin kuin osittain, tai siis kuuluu, se menee sen sisälle, mutta kaikki nämä perinteet on havainneet ja nämä perinteet ja nämä linjat, jotka on niiden sisällä, edustaa sitä, että non-dualismi on todellisuuden perusta. Ja se ei tietenkään tarkoita sitä, että oivaltaaksemme non-dualistisen luonteen todellisuudesta, että meidän pitäisi kuulua näihin perinteisiin tai harjoittaa niitä, mutta se vaan niin kuin kertoo lähinnä mulle ainakin siitä, tai se kertoo siitä, että se on niin kuin kautta historian havaittu asia tästä todellisuudesta. Se on ikään kuin niin, että non-dualismi on tietenkin koko ajan läsnä. Se on kaiken lävistävä tietoisuus. Ja me voidaan se kokea niin koska vaan. Non-dualismi ei välttämättä pääse niin kuin käsiksi tai pysty kokemaan heti, jos on vaikka tosi stressaantunut, niin kuin mieli on tosi ylikierroksella, koko ajan ajattelee jotain. Niin silloin me ollaan se ajattelevan mielen kanssa enemmän tekemisissä. Mutta silloin kun me tehdään mindfulnessia, kun me meditoidaan, kun me hiljennytään, niin silloin me koetaan non-dualismi. Non-dualismiin liittyy oleellisesti tyhjyys. Ja tämä tyhjyys on niin kuin, se on meidän mielen luonnollinen tila ja non-dualismi tarkoittaa ja se tyhjyys liittyy siihen sillä tavalla, että se on niin kuin se kaiken pohjavire on tyhjyys. Ja me voidaan kokea meidän olemuksessa se tyhjyys, ajatukset nousee tyhjästä, tunteet nousee tyhjästä ja ne palaa tyhjyyteen. Meidän keho on osa sitä tyhjyyttä. Me voidaan kokea, kun me meditoidaan, että meidän keho on
tavallaan se on sisältä tyhjä, vaikka me koetaan, niin kuin me voidaan kokea meidän keho sisäkautta. Ja on totta, että meillä on erilaisia kehoja. Meillä on subtle body, sitten tämä physical body, fyysinen keho, hienovaraisempi keho, energeettinen keho. Tämä hienovaraisempi keho, subtle body, niin se on niin kuin, sisältää meidän emootiot ja siellä on meidän kaikki meridiaanit, chakrat ja kaikki tämmöiset erilaiset järjestelmät, mitä niin kuin on hienovaraisemmalla tasolla meissä. Mutta palatakseni siihen, että mitä se non-dualismi ja tyhjyys tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että meillä on kaikki on yhteydessä kaikkeen, koska se todellisuus on yksi jakamaton kokonaisuus. Mikä ei ole niin kuin irrallaan mistään, vaan on vain yksi todellisuus. Perinteessä sanotaan, että on vain yksi Jumala. Tai suufilaisuudessa sanotaan, että ei ole mitään muuta kuin Jumala. Todellisuus on yksi kokonaisuus. Ja se on tosi vapauttava oivallus ja se on niin kuin sillä tavalla mullistava asia, että sen avulla voi niin kuin rentoutua vaan olemaan, kun me oivalletaan tämä non-dualismi ja se tyhjyys, että ne on ne todellisuuden se perimmäinen luonto. Niin silloin me voidaan relata. Se voi vähentää vaikka niinku semmoista niinku huoliajattelua. Se voi vähentää tunteisiin takertumista ja ylipäänsä sitä, että miten me suhtaudutaan meidän tunteisiin. Me ei oteta niin vakavasti enää kaikkia tunteita, koska me oivalletaan se, että kaikki on niinku hyvin tässä hetkessä. Ja mindfulnessilla ja meditaatiolla näihin asioihin pystyy niin kuin tutustumaan mun mielestä kaikista tehokkaimmin. Ja kehotietoisuusharjoituksilla, hengitysharjoituksilla osittain ne on niin kuin sitä samaa pakettia. Mutta non-dualismi on olemassaolon perimmäisin luonne. Ja mä oon itse oppinut aika paljon tästä asiasta nyt niin kuin viimeisen reilun vuoden sisään. Ja mä en niin kuin puhu sinänsä mistään valaistumisesta tästä. Sekin tarkoittaa eri henkisissä perinteissä vähän eri asioita. Mutta, tai niin. En mä tiedä, tarkoittaako se eri asioita lopulta. Mutta se on niin kuin, sitä voi lähestyä pikkusen eri kulmilla kuitenkin vähän riippuen siitä perinteestä. Mutta niin kuin non-dualismi on vapauttava totuus olemassaolosta. Ja näin. Ei enempää tässä videossa. Kiitoksia.